Tää on, kato, se on justiin sama niin kuin sä sukeltasit itse nyt ja vilmaisit. No joo. Jartosia sorsia. Kuuletko? No joo. Miten niinku sukeltais? Se on niinku sä sukeltasit ja vilmaisit täällä. No joo. Mitä tapahtuis lasillis? Tätä miten kyllä sorsia. Tämä on niinku kalaan pinsa. Niin syvälle voi mennä ja noin. No tämmösiä sukelkoja. Miten kauan ne on? Tässä kun tulee sama efekti kuin tässä, niin ei tahdo ottaa... Se tahtoo ottaa tosta lasista kuule. Mutta kun on likainen lasi, niin se... Tannerjärvi. Tuolla makaa löytyy. Missä? Tuossa. Tuolla onko se oikein? Kauan aikaa. Totta kai. Häh? Tällään vois katella. Eikö se ois kivas, jos happilaittekin vois sukeltaa? Järvessäkin ois kuule kiinnostavia. Mitä kiinnostavia? Järvessäkin voi olla kiinnostavaa tällä. Tämmösiä kivoja paikkoja kohta. Kato, tuolla on iso. Isi. Tuolla on iso. Onko ne eri akvaarista? Onko se samaa? Tämä tulee sama aina. Ei ne kaikki ole samassa. Mutta kyllä ne on, että ne pääsee ehkä uimaan kuule pitkästikin. Kato, koska niissä on verkkoja. Tuollakin näet verkot kato eristää jollain. Kato, vesi pääsee vaihtumaan. Mm. Miksi ne pitää pysyä omissa koteloissa? No sitten, että erottaa niin kato. Katsokaa hieno kuvia noissa. Valotta, onko se vaan aurinko, joka tekee laituri tuon? Varo. Mm. Tuolla on snook ja sit on sammakon. Saukkoja mä en oo nähnyt. Hienoa nuo isot kalat, joku suutari. Kiva näköisiä. Karppi tämä vissiin.